Varoitus. Jos et halua kuulla mitään spoilauksia tästä kirjasta, niin suosittelen siirtymään seuraavaan videoon. Vaihtoehtoisen historian mahdollisia käänteitä käsitteleviä kaunokirjallisia teoksia on julkaistu kirjallisuuden historian aikana monenlaisia ja monia aiheita sivuavia sellaisia. Eräs kansainvälisesti tunnetuimmista on vuonna 1962 julkaistu Philip K. Dickin The Man in the High Castle, jonka pohjalta julkaistiin vuonna 2015 menestystä saavuttanut TV-sarja, ja Suomessa vuonna 1997 ilmestynyt Ilkka Remeksen esikoisteos Pääkallo kehrääjä, josta ei ainakaan vielä olla TV-sarjaa tehty. En tosin käsittele tässä videossa näitä kahta edellä mainittua teosta, vaikka tulen niin tekemään myöhemmin tulevaisuudessa, vaan erästä noiden kahden tuotoksen välillä ilmestynyttä, tarkemmin vuonna 1992 thrilleri henkistä romaania, jonka kirjoitti englantilainen jännityskirjailija Robert Harris ja joka kantaa englanniksi nimeä Fatherland, suomeksi Kolmannen valtakunnan salaisuus. Tämä 25 vuotta sitten ilmestynyt thrilleri on kaikessa lyhykäisyydessään alternative history-henkinen romaani fasismin voitosta Euroopassa toisen maailmansodan jälkeen, USA:n ja Suur-Saksan valtakunnan välisestä kylmästä sodasta vuodesta 1945 eteenpäin, saksalaisen poliisin ja amerikkalaisen naispuolisen toimittajan välisestä rakkaustarinasta sekä Suur-Saksan valtakunnan piilossa pitämästä synkästä salaisuudesta, joka on siis juutalaisten joukkotuho toisen maailmansodan aikana. Tästä teoksesta on ilmestynyt vuonna 1994 koko pitkä elokuva, joka ei omasta mielestäni järin hyvä ollut. Ennen kuin jatkan eteenpäin, niin haluan tehdä selväksi, että en tule käyttämään tässä videossa termiä Natsi-Saksa, sillä se ei ole koskaan ollut Saksan valtion virallinen nimi, vaan pelkkä puhekielinen viittaus Adolf Hitlerin johtamasta Saksasta. Ja Suur-Saksa tai Suur-Saksan valtakunta ovat siis ne termit, joita tulen käyttämään kautta linjan tässä videossa. Koska haluan pitää tämän videon tiiviinä ja ytimekkäänä, niin tulen käsittelemään tämän teoksen kuvaavaa maailmaa näiden kysymysten kautta. Mitä jos tämän teoksen kuvaava maailma olisi ollut oikeasti olemassa? Millainen Suur-Saksan valtakunta olisi valtiona? Entäpä USA? Millainen Suomi olisi puolestaan valtiona, jos se edes olisi olemassa? On huhtikuun puoliväli 1964. Adolf Hitler, Suur-Saksan valtakunnan johtaja, täyttää 75 vuotta ja Berliinissä, valtakunnan suuressa pääkaupungissa, valmistaudutaan saksalaisten edelleen suuressa suosiossa olevan valtion päämiehen syntymäpäivän juhliin. Tuohon aikaan 1960-luvulla Suur-Saksa on Euroopan valtioiden kiistaton johtaja, jonka pinta-ala ulottuu kauas Berliinistä aina Kaspian merelle ja Uralille asti, ja Uralin seuduilla Suur-Saksan asevoimat käy kovaa taistelua Uralin toisella puolella sijaitsevaa Neuvostoliiton tynkää vastaan, ja USA liittolaisineen on Neuvostoliiton tärkein tukija tuossa kamppailussa. Krimin niemimaa on sulautettu Suur-Saksaan Puolan ja Baltian maiden lailla, ja Krimin niemimaa on saksalaisten suosituin lomakohde. Länsi-Euroopan puolella on 12 valtiota Norjasta Portugaliin ja Italiasta Suomeen asti koottu osaksi Euroopan talousyhteisöä, ja tuo valtioiden joukko tuo Suur-Saksan markkinoille monenlaisia elinkeinoelämän tuotteita, televisioista aina hajuvesiin asti, saksalaisten iloksi ja hyödyksi. Tuota teosta lukiessa saa vahvasti sen kuvan, että 75 vuoden kunnioitettavan ikään päässyt Adolf Hitler on vanhenemisen myötä rauhoittunut ja pitää puheensa valtakunnansa alamaisille rauhallisemmalla äänellä. Kyllä, Adolf Hitler on muuttunut mies, ja tuota äsken kuultua voi olla vähän hankala käsittää, kun tietää, mitä hänen hallintonsa sai aikaan toisen maailmansodan aikana, mutta silti Adolf Hitlerin kaltainen mies oli loppujen lopuksi miespuolinen ihminen, vaikkakin todella kaukana hyvästä ihmisestä. Kantaessaan sisimmässään valtakuntansa synkintä salaisuutta, juutalaisten joukkotuhoa toisen maailmansodan aikana, Adolf Hitler valmistautui 75-vuotispäivänsä lisäksi Berliinissä syyskuussa 1964 koittavan suurvaltojen väliseen tapaamiseen, kun Suur-Saksan valtakunta on kutsunut USA:n presidentin valtiovierailulle parantaakseen kylmän sodan osapuolten välejä.
kuka on USA:n presidentti tämän teoksen maailmassa huhtikuussa 1964. Itsekin 75-vuotias Joseph P. Kennedy, joka muistetaan oikeasti toteutuneen historian mukaan presidentti John F. Kennedyn isänä, josta on tullut tämän teoksen kuvaamassa historiassa USA:n presidentti vuonna 1960 ja joka on päättänyt parantaa USA:n ja Suur-Saksan välejä ottamalla esille ihmisoikeuskysymykset Adolf Hitlerin edessä. USA:n presidentti keskustelemassa Adolf Hitlerin kanssa ihmisoikeuksista. Kuulostaa hieman kauhuromaanin tarinalta, voisi joku todeta, ja aika lailla kuhmottava asetelma on tähän teokseen kyllä kyhätty. Kehut siitä tämän teoksen tekijälle. Well done, Mr. Harris. Kaiken kaikkiaan Joseph P. Kennedyn hallinnon alla on USA, joka on saanut vuonna 1946 Suur-Saksalta kunnolla selkäänsä, kun V-3-raketti ammuttiin New Yorkiin saksalaisten toimesta. Tosin USA ehti aiemmin tiputtaa ydinpommin Japaniin, ja joka on ollut poissa olympialaisista vuodesta 1936 jälkeen, mutta joka aikoo palata olympialaisiin Tokiossa kesällä 1964. USA on liittoutunut sodan jälkeen Suur-Saksaa vastaan Australian, Uuden-Seelannin sekä Kanadan kanssa, jossa Iso-Britannian kuninkaallinen perhe asuu maanpaossa Winston Churchillin kanssa lukuun ottamatta kuningas Edward VIII ja tämän Wallis-vaimoa, jotka asuvat hallitsijoina Lontoossa saksalaisten tuen ansiosta. Presidentti Kennedyn vaimona ja samalla First Lady-titteliä kantavana on Rose Kennedy, 9 lasta elämänsä aikana kasvattanut nainen, jonka asema vaimona ja miehensä tärkeimpänä tukijana on kyllä kaukana helposta, kun hänen kaikkien lastensa isä aikoo keskustella Adolf Hitlerin kaltaisen miehen kanssa sellaisesta aiheesta kuin ihmisoikeudet. Lisäksi, jos Joseph ja Rose Kennedyn toiseksi vanhin poika John F. Kennedy on elossa tämän teoksen maailmassa, niin pidän itse mahdollisena, että hänestä on ehditty leipua USA:n medioissa eräänlaista tasavallan komeaa prinssiä, ja myös hänen kaunista Jacqueline-vaimoa on taatusti ehditty kutsua kotimaassaan presidenttiparin näyttäväksi miniäksi. Entä millainen valtio Suomi on tässä teoksessa? Suomesta ei paljoa puhuta, sen voin sanoa heti, mutta voimme huomata lyhyistä viittauksista, että millainen valtio Suomi olisi tämän teoksen maailmassa. Maantieteen silmissä Suomi on laajentunut itäänpäin ja alueet Laatokasta Äänisen kautta Kuolan niemimaalle asti kuuluvat Suomeen ja samalla Suur-Saksa on tullut Suomen naapuriksi idässä. Muiden Euroopan talousyhteisön jäsenmaiden lailla Suomen itsenäisessä valtiossa ovat hyvin yleisiä saksalaiset autot, televisiot ja radiot sekä Suomen alueella olevat tehtaat ovat paljolti saksalaisessa omistuksessa. Saksan kieli on virallinen kieli ja pakollinen koulujen oppiaine Suomessa, aivan kuten kaikissa muissa Euroopan talousyhteisön jäsenmaissa, ja saksalaisten turistien käyttäytyminen herättää Suomessa nurinaa, kuten muuallakin läntisessä Euroopassa. Tämä on täysin minun oma arvio, kun sanon, että tämän teoksen maailmassa huhtikuussa 1964 Suomi on enemmän Suur-Saksan kaltainen valtio kuin vaikkapa moni Välimeren alueen maa, onhan Suomi kulttuurillisesti lähempänä Saksaa kuin vaikkapa Ranska tai Espanja, ja saksan kielen osaaminen Suomessa on varmasti parempaa kuin Välimeren alueen maissa, eikä Suomen hallitukselta Suur-Saksan yleisen linjan seuraaminen tuota suurempia ongelmia, esimerkiksi suhtautumisessa Joseph P. Kennedyn johdossa oleviin Yhdysvaltoihin. Arvioni tästä teoksesta on tätä tasoa. Kolmannen valtakunnan salaisuus on hyvin kirjoitettu romaani, jonka sivuilla oleva asetelma on taitavasti ja mielikuvitusta rikkaasti apuna käytettynä luotu, joka vain kohoaa huippuunsa, kun Suur-Saksan valtakunnan historian synkin salaisuus, juutalaisten joukkotuho toisen maailmansodan aikana, johon myös Suomen kerrotaan osallistuneen tämän teoksen sivuilla, paljastuu romaanin päähenkilöille, saksalaiselle poliisille ja amerikkalaiselle naispuoliselle toimittajalle. Jos maailma olisi ollut oikeasti tuollainen vuonna 1964, niin on hyvinkin kuumottavaa edes ajatella, millaisissa merkeissä maailman meno olisi edennyt eteenpäin vuodesta toiseen tuon kaiken jälkeen.
Kaiken kaikkiaan siis kolmannen valtakunnan salaisuus on mahtava, välillä melkoisen kuumottava osa Alternative History-kirjallisuuden tuotannon virtaa, jota suosittelen kaikille mielenkiintoisten tarinoiden ja romaanien ystäville, olivat ne sitten Alternative History henkisiä taikka eivät. Kiitoksia jälleen videoni katselemisesta. Lisää mielenkiintoista materiaalia on luvassa jälleen ensi viikolla. Althi kiittelee jo etukäteen mahdollisista tykkäyksistä ja kommenteista. Jos teillä on mielessä aiheita, joista voisin videon tehdä, niin saa ehdottaa täysin vapaasti. Moikka moi ja vielä kerran moi!